Pääcoachi. Terve kaikille, se on Pääcoachi täällä jälleen. Tällä kertaa ei olla Squash-kentällä, vaan nyt ollaan toimistolla. Ja tällä videolla mä pilkon vähän tarkemmin tätä kanavaa ja tulevaa sisältöä palasiksi. Mutta ennen sitä, niin pakko tässä vaiheessa jo kiittää kaikkia teitä, jotka olette kattonut ekaa videota, olette kommentoinut siihen, olette tykännyt siitä, olette jakanut sitä eteenpäin ja tietysti ennen kaikkea kiitos teille, jotka olette jo tässä vaiheessa laittanut kanavan tilaukseen. Ihan mahtavaa! Nyt teitä on jo huikeasti yli 70. Mä oon todella kiitollinen tästä. Jatketaan samaan malliin ja nyt seuraavaksi lähdetään tavoittelemaan sitten 100 tilaajan maagista rajaa. Mutta sitten asiaan. Aloitetaan siitä, miksi mä lähdin tubettaa Squashista. No, kuten ekalla videolla sanoinkin, niin Squashin näkyvyyden lisääminen on ihan selkeä syy. Muissa medioissa näytään jo ihan kivasti, mutta tosiaan täällä YouTuben puolella ei vielä kauheasti, joten täälläkin Squashia pitää saada näkyvämmäksi. No, sitten tietenkin, kun mä olen Squash-valmentaja ja mulla on tässä valmennusvuosien varrella kertynyt jo jonkun verran tietämystä tästä pelistä, tietysti koko ajan opitaan lisää ja opetellaan lisää, niin siitä osaamisesta olisi kiva ammentaa myös semmosille, ketkä ei esimerkiksi mun valmennuksissa käy. Ja yksi syy vielä, niin ehkä sellainen Squash-yhteisön esille tuominen. Meillä on Squash-piireissä ainakin mun oman kokemuksen mukaan tosi hyvä henki ja tapahtumissa on hyvin sosiaalinen ja rento ilmapiiri. Ehkä voisi tiivistää näin, että Squashin ilosanoman levittäminen olisi yksi syy. Mitä tämä kanava sitten tulee pitää sisällään? No, ainakin opetusvideoita on luvassa. Sitten mä mainitsin syiksen Squash-yhteisön esille tuomisen, niin ilman muuta haastatteluita pelaajista, valmentajista, muista laji-ihmisistä. Ja ehkä voisin valottaa myös vähän sitä, millaista Squash-valmentajan arki on. Ja ne, ketkä on käynyt mun treeneissä, niin tietää, että hyvin usein puhun myös paljon Squashin ulkopuolisista asioista, eli toisin sanoen elämän asioista, eli varmaan tuun jossain määrin saarnaamaan teille elämästä ylipäätään. No, siinä ainakin asioita, mitä on luvassa, milloin mä julkaisen videoita tai millä aikataululla ajattelin julkaista videoita. Tavoite on, että tulisi yksi video kerran 2 viikossa. Ihan huippua tietenkin olisi, jos pystyttäisiin sellaiseen video kerran viikossa tahtiin, mutta nyt just pamahtaa kevätkausi valmennuksen osalta käyntiin ja se pitää todella kiireisenä, eli katsotaan sitten mitä se todellisuus tulee olemaan. Sitten niitä tavoitteita kanavalle. Yksi tavoite ehdottomasti se, että jos joku oppii täältä näitä videoita katsomalla jotain, niin silloin voi sanoa, että ollaan onnistuttu jossakin. Mitä suurempi määrä poimii täältä jotain hyödyllistä, niin aina parempi. Jos joku sellainen, joka ei vielä Squashia seuraa tai ei ole niin kiinnostunut siitä, alkaisi seuraamaan Squashia enemmän, niin ihan mahtavaa. Ja ihan superia tietenkin, jos joku uusi lähtisi testaamaan Squashia, saatikaan aloittaisi ihan säännöllisen harrastamisen. Silloinhan me oltaisiin onnistuttu jo aivan tajuttoman hyvin. Jos mietitään tavoitteita vielä ihan konkreettisilla mittareilla, niin täällä YouTubessa tietenkin yksi konkreettinen mittari on tilaajien määrä. Ja nyt tietenkin tässä vaiheessa metsästetään sitä 100 tilaajaa, mutta kyllä mä näkisin näin, että kyllähän me 1000 tilaajaa raavitaan kasaan. Ja itse asiassa siihen liittyen niin mä teen lupauksen 1000 tilaajan spesiaaliksi. Mä lupaan käydä pelaamassa yhdet kansalliset kisat vasemmalla kädellä. Mä oon siis itse oikeakätinen pelaaja, eli vasuri ei ole ihan sitä vahvinta osaamista, mutta sen mä lupaan. Ja ehkä samaan syssyyn, niin kai sitä jokaisen itseään kunnioittavan tubettajan
täytyy varmaankin tehdä sitten myös 100 tilaajan spesiaali, mutta siinä me voitaisiin tehdä niin, että te voisitte heitellä kommenttikenttään ehdotuksia siitä, että mitä se voisi olla. Ihan mihinkään tajuttoman älyttömään en aio lähteä, mutta jos jotain suhteellisen asiallista ehdotatte sinne, niin sieltä voisi valikoida jonkin tehtävän siihen, kun se 100 tilaajaa menee rikki. Mutta näihin puheisiin, näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa tämä video. Kiitos jälleen, että katsoit tämänkin videon loppuun asti. Nyt ei muuta kuin kanavaa tilaukseen, jos ei ole vielä. Ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Kiitos ja näkemiin.